Nyt me soitetaan numerotiedusteluun. Kysytään, josko niillä olisi siellä tarjolla joku kaapo, jota me voitais onnitella. No hei, pystyisitkö yhdistämään mahdollisesti jollekin henkilölle, jonka etunimi on Kaapo? Otetaanko Jyväskylän vai Kouvolan Kaapo? No ehdottomasti Jyväskylän. Jyväskylän Kaapo otetaan, joo. No kyllä nyt Jyväskylän Kaapo vastaa. Jyväskylästä on aina hereillä tähän aikaan. Paljon onnea vaan, paljon onnea vaan, paljon onnea Kaapo, paljon onnea vaan. Halo? Sulla on nimipäivä tänään. Okei, mä en tunne sua ollenkaan. Kuinka vanha sä oot? 6. 10. Okei, no mut hei, onnea Kaapo. Paljon onnea ja aurinkoista lauantaita. Hyvää nimipäivää, Kaapo! Moi moi! Kaapo 10 vielä Jyväskylästä. Joo. Vastus, että no kyllä mä sen tiedän.